Tää alkaa olla jo tuttu tarina. Mulla on loppuun kulutettu pussilakana ja mä teen siitä uuden vaatteen. Tällä kertaa se vaate on kauluspaita, koska mä olen viime aikoina tullut siihen tulokseen, että en ihan kehtaisi näyttäytyä työpaikalla pelkissä teini-iässä hankituissa bändipaidoissa ja reikäisissä farkuissa. Siitä työpaikalle menemisestä ja töiden tekemisestä mulla muuten olikin teille asiaa, joten sillä välin kun ompelukone surisee ja paita valmistuu, niin jutellaan vähän. Moi kaikille! Mun nimi on Heidi Elisa ja tässä on 5 asiaa, jotka olen oppinut työelämässä. Rakastin rutiineja aiemmin ja rakastan niitä nyt vielä enemmän. Mä olen aina ollut säännöllisyyden ja suunnitelmallisuuden ystävä. Mulle on tärkeää, että mun päivät, viikot ja kuukaudet on hyvin ennakoitavissa, että tiedän aikataulut ja aktiviteettien sisällöt hyvissä ajoin etukäteen, eikä arjessa tule sellaisia yllätyksiä, jotka pistää mun päivärytmin aivan sekaisin. Niin sanottu tavallinen 8-4 päivätyö on toisille aivan liian monotonista ja kahlitsevaa, mutta mä oikeastaan nautin siitä, että mulle asetetaan tietyt raamit ulkopuolelta. Mikä on päivittäinen työaika, mihin aikaan aamusta pitää olla työkoneen ääressä ja milloin iltapäivällä saa vaihtaa vapaalle. Näissä puitteissa on helpompi suunnitella myös vapaa-aikaa ja muita arjen askareita, kun tietää valmiiksi milloin on vapaalla ja milloin töissä. Mulla on kaikissa työsuhteissa ollut joko velvollisuus tai ainakin mahdollisuus tehdä lähityötä eli työskennellä niin sanotusti toimistolla. Etätyö vastaan lähityö on yksi niitä asioita, jotka vahvasti jakavat porukkaa, mutta mulle lähityö on sopinut toistaiseksi mainiosti juurikin siksi, että siihen liittyy omia rutiinejaan. Ensinnäkin pidän siitä, että joudun joka aamu pukeutumaan ja laittautumaan jokseenkin siistin näköiseksi, koska se tekee heti skarpimman ja itsevarmemman olon kuin pelkkä yö- tai kotivaatteissa tukka sekaisin hengailu. Toiseksi siirtyminen kotoa työpaikalle tekee sekä fyysisen että henkisen erottelun vapaa-ajan ja työajan välille. Kun mä lähden töistä, mä ihan oikeasti lähden töistä ja jätän kaikki laitteet ja välineet toimistolle, enkä ole enää tavoitettavissa ennen seuraavaa työpäivää, vaan keskityn ihan muihin asioihin. Lisäksi työpaikalle käveleminen on hyvää hyötyliikuntaa, joten mielenterveyden lisäksi nämä siirtymät suojelevat myös meikäläisen fyysistä terveyttä. Mä teen yksittäisiä etätyöpäiviä silloin tällöin ihan vain vaihtelun vuoksi, mutta muutoin tallustelen toimistolle oikein mielelläni. Myös siksi, että siellä on helpompi keskittyä, kun eräs tietty kissavanhus ei ole koko ajan kiipeämässä syliin. Palkka on tärkeä, mutta niin on työn merkityskin. Koko töissä käymisen konseptihan perustuu sille, että työntekijä antaa työnantajan käyttöön omaa aikaansa ja vastineeksi työnantaja antaa työntekijälle palkkaa. Tästä yksinkertaistetusta kaavasta voi sitten vetää yhtä yksinkertaisen johtopäätöksen, että töissä käydään rahan takia. Mun henkilökohtainen mielipide on se, että tämä pitää toki paikkansa, mutta ei ole ihan koko totuus. Työnteossa pitäisi ainakin ideaalitilanteessa olla jotain muutakin houkuttelevaa kuin se, että laskut saa maksettua. Ainakin itse olen valikoinut hakemiani työpaikkoja pitkälti paitsi palkkatason, myös sen perusteella, mikä se työn sisältö ja tarkoitus itsessään on. Jos johonkin asiaan pitää käyttää suurin piirtein 8 tuntia joka arkipäivä, niin toivon mukaan se asia ei ole sellainen, joka lähtökohtaisesti inhottaa tai josta pitäisi olla häpeissään sitten myöhemmin. Pari konkreettista esimerkkiä. Mä en esimerkiksi suostuisi työskentelemään teurastamolla, vaikka saisin siitä 10 000 kuussa, enkä myöskään edes periaatteessa ihan kivoissa konttorihommissa, mutta sellaisen firman palveluksessa, joka maksaa työntekijöilleen pimeästi tai rahoittaa tyylin asekauppaa. Ylipäätään bisnessektorilla eli yksityisissä yrityksissä työskentely ei ihan hirveästi mua houkuta, koska osakkeenomistajien ja isojen pomojen rikastuttaminen työn lopullisena päämääränä ei oikein istu tähän mun sosiaalistiseen mielenlaatuun. Julkisissa sosiaali- ja terveyspalveluissa puuhastellessa ei toistaiseksi ole koskaan tarvinnut kyseenalaistaa, onko omalla työllä merkitystä tai satavatko mahdolliset taloudelliset voitot jonkun jo valmiiksi varakkaan kroisuksen taskuun. Enkä nyt siis tarkoita, etteikö julkisissa organisaatioissa osattaisi maksaa välillä suorastaan pöyristyttävän korkeita palkkoja ylimmälle johdolle. Hyvän tekeminen ja ihmisten auttaminen työnteon motiivina saattaa kuulostaa naivilta tässä jälkikapitalistisessa tuhon ja riiston täyttämässä maailmassa, mutta mä en henkilökohtaisesti selviäisi täysjärkisenä ilman tiettyä idealismia. Näin ollen palkkaa on eri kiva saada, mutta sillä on väliä, millaisen toiminnan tuloksena sitä palkkaa saa.
Koulutustaustaa tärkeämpää on asenne ja kyky oppia. Mä työskentelen siis sote-alalla, joskaan en ole lääkäri, psykologi, sairaanhoitaja, sosiaalityöntekijä tai mikään muukaan ihmisten hoidon ja hyvinvoinnin ammattilainen. Mä olen ihan tavallinen konttorirotta ja naputtelen tietokonetta organisaation hallinnossa. En silti olisi opiskeluaikoina uskonut päätyväni ihan tällaisiin tehtäviin, vaikka tietokonetta tuli naputeltua silloinkin. Mä nimittäin valmistuin maisteriksi kulttuuritutkimuksesta kohta 2,5 vuotta sitten, ja jos sua kiinnostaa tarkemmin millaisia mun opinnot olivat, voit käydä katsomassa videon, jonka tein aiheesta aikanaan. Linkki on tämän videon kuvauksessa sekä oikeassa yläreunassa. Pitkään luulin siis työllistyväni kulttuurialalle, ehkä johonkin järjestöön tai sitten tutkijaksi akateemiseen maailmaan. Elämä on kuitenkin sillä tavalla hassua, että aiemmin niin varmoilta tuntuneet suunnitelmat voivat muuttua ja sattumien kautta sitä löytää itsensä välillä ihan oudoista paikoista ja huomaa jopa tykkäävänsä siitä, miten asiat sitten lopulta menivät. Mäkin päädyin nykyisiin hommiini muutaman mutkan kautta ja olen ollut varsin tyytyväinen, vaikkakin välillä hieman hämilläni. Humanistisen alan koulutus antoi mulle tiettyjä valmiuksia, sellaisia yleisiä asiantuntijatehtävissä tarvittavia taitoja, mutta sanoisin, että noin 90% työstä olen oppinut itse niissä töissä, joita olen tehnyt. Joillakin aloilla työllistymiseen vaaditaan ihan tietty tutkinto ja hyvä niin, koska minäkin haluan, että sisäelimieni operoiva kirurgi on lääkäriksi valmistunut ja lomakohteeseeni kulkevan lentokoneen kapteenikoulutuksensa ja harjoittelunsa suorittanut. Monissa muissa tehtävissä koulutustaustalla ei kuitenkaan ole niin suurta väliä. Iso osa nykyajan töistä, kun on sitä tietokoneen naputtamista, uusien järjestelmien ja sovellusten opettelua, tiedonhankintaa, tekstien ja asiakirjojen tuottamista, viestintää, asiakaspalvelua ja etäpalavereissa istumista, ja tällaisiin hommiin voi päästä hyvin monenlaisista lähtökohdista. Tietoja ja taitoja pääsee kyllä kartuttamaan itse työn parissa, ja valmiin asiantuntijan sijaan monissa työpaikoissa haetaankin ihmistä, jolla on intoa opetella uutta ja kyky toimia osana erilaisia tiimejä. Kun osaa ottaa vastaan ohjausta ja palautetta ja kohtelee asiakkaita, pomoja ja työkavereita hyvin, pääsee vielä pitkälle. Hyvät kollegat pelastavat päivän ja useammankin. Työkavereista puheen ollen yksi iso syy sille, miksi olen viihtynyt tähän astisissa työsuhteissani, vaikka tulenkin aivan toiselta alalta, ovat ne ihmiset, joiden kanssa olen töitä tehnyt. Uudet ja oudot työtehtävät sujuvat paljon paremmin kuin voi kysyä neuvoa kollegoilta, jotka ovat tehneet niitä samoja tehtäviä mahdollisesti jo useita vuosia tai vuosikymmeniä. Itse en ole mikään small talkin ja sosiateeraamisen ihmelapsi ja vietän lounastauot mieluiten yksin, mutta kun sähköpostiin kilahtaa kiireellisiä käskyjä yksikön johtajalta tai asiakas esittää puhelimessa hankalia kysymyksiä, työtovereiden apu tulee tarpeeseen. Vertaistuki on tiukoissa paikoissa kultaakin kalliimpaa, ja työn sujumisen kannalta kannattaakin ennemmin vaalia kollegiaalisia suhteita vähän väkisin, kuin heittäytyä hankalaksi omaan introverttiuteensa vedoten. Olen toki kuullut sellaisistakin työympäristöistä, joissa ennemmin kilpaillaan toisia vastaan kuin löytäydytään yhteen haasteiden edessä, mutta tällainen kuulostaa kovin ankealta ja epäsolidaariselta. Myös omaa urapolulla etenemistä vauhdittaa huomattavasti se, jos ei tule tunnetuksi ikävänä ihmisenä, jonka kanssa on hankala tehdä töitä, joten siitäkin näkökulmasta työkavereita kannattaa kohdella arvostavasti. Työelämä voi olla opiskelua huolettomampaa. Opiskelusta ja siihen liittymästä elämänvaiheesta maalataan monissa yhteyksissä kuvaa suorastaan elämän parhaana ajanjaksona, jolloin voi nauttia nuoruudesta ja vapaudesta ja kokeilla kaikenlaista ilman, että mahdolliset mokat pilaavat koko loppuelämää. Tämä voi toki olla todellisuutta monille, mutta oman kokemukseni perusteella ja yleistä ilmapiiriä haistelen väitän, että korkeakouluopinnot eivät nykypäivänä ole niin suurta herkkua kuin monet omaa nuoruuttaan kaihoisesti muistelevat boomerit ehkä haluaisivat kuvitella. Opiskeluaikoihin kuuluu monilla taloudellisia paineita, aikataulullisia paineita ja kaiken maailman muitakin paineita, kun pitäisi yrittää opetella itsenäiseksi ihmiseksi, vaikka ei ymmärtäisi vielä hölkäsen pölöistä maailman menosta, ja se maailmakin käy koko ajan sekavammaksi paikaksi elää. Itseäni rassasi opintoaikoina ennen kaikkea jatkuva epävarmuus. Riittävätkö rahat, valmistunko koskaan, millaisia töitä saan vai saanko mitään.
Työelämä ei 2020-luvulla välttämättä ole sen vähemmän epävarmaa kuin opiskelijana olo, varsinkaan jos tekee määräaikaisuuksia, kuten itse olen tähän mennessä tehnyt, mutta töissä käymällä saa sentään palkkaa, jolla hyvässä lykyssä saa itsensä elätettyä, jos työtunnit ja työehdot ovat kohdallaan. Töissä käyminen tuo elämään myös ihan eri tavalla rutiineja ja ihmiskontakteja kuin itsenäiseen pänttäämiseen perustuva opiskelu, jota ainakin minä jouduin humanistina harrastamaan paljon enemmän kuin luennolla istumista ja seminaareissa keskustelua. Itse nautin myös siitä, että siinä missä opiskelijana koin itseni hyvinkin keskenkasvuiseksi muka-aikuiseksi, työelämässä voin ainakin esittää olevani oikea-aikuinen, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Ja jos opiskelijana tuntui siltä, että ei ole lupaa ottaa rennosti, vaan koko ajan pitäisi olla tekemässä jotakin oman tutkinnon eteen, töissä käyminen tuo elämään uurastuksen vastapainoksi ihan oikeaa vapaa-aikaa. Tämä siis rohkaisuna kaikille teille, jotka tuskailette omien opintojenne kanssa ja pelkäätte, että valmistumisen jälkeen edessä ovat vielä ankeammat ajat työelämässä. Tässä on yksi täti, jolla menee kaikin puolin paremmin nyt tavallisena toimistotyöläisenä kuin parikymppisenä opiskelijana. Ja tämä täti osaa myös ommella aikas muikean näköisen kauluspaidan, vai mitä sanotte? Kiitos paljon, kun katsoit videon tänne asti. Voit antaa tälle tuotokselle peukun, jos tykkäsit, ja meikäläistä voi seurata tuttuun tapaan täällä YouTuben puolella sekä myös Instagramissa. Tapaamme jälleen seuraavassa videossa kuukauden kuluttua. Ensi kertaan!